Eli työajan seuranta mobiilileimaus selaimella. Kirjaudu sivustolle. Selaimen voi asettaa muistamaan salasanan ja sivun voi lisätä puhelimen aloitusnäyttöön. Pääikkunassa tehdään työajan ja kohdennusten leimaukset. Ikkunassa näkee myös viimeisimmän leimaustapahtuman sekä päivän reaaliaikaisen saldon. Tarvittaessa voi käyttää syykoodia. Syykoodin voi valita alasvetovalikoista. Työaikaa voi kohdentaa esimerkiksi projekteille. Alasvetovalikosta löytyy 10 viimeisintä kohdennusta. Ja selapainikkeista saa auki kohdisteet ikkunan, jossa kaikki hallintaohjelmassa avatut kohteet. Muokkausikkunassa voi lisätä, muokata ja poistaa leimauksia ja palkkatapahtumia. Muokkaa tai poista leimaus valitsemalla toiminto halutun leimausrivin kohdalta. Leimauksia voi lisätä painamalla sisään, ulos tai kohdennus. Palkkatapahtumien lisäys on mahdollista, jos ne on lisätty hallintaohjelmassa. Muokkausikkunassa voi myös lähettää korjauspyyntöjä. Valitse kalenterista päivä, jolle haluat korjauspyynnön tehdä. Korjauspyynnöstä lähtee viesti esihenkilölle. Korjauspyyntöjä ja niiden tilaa voi katsoa painamalla Näytä korjauspyynnöt. Raportit ikkunasta pääsee lataamaan työaikaraportteja PDF-muodossa halutulta aikaväliltä. Selkeässä raportissa nähtävissä päivittäiset työaikaleimaukset palkkalajeittain eriteltynä. Sekä työaikasaldo, merkityt palkkatapahtumat ja jäljellä olevat pekkaset ja lomapäivät. Tulevia poissaoloja voi lisätä, jos käyttäjällä on omien leimausten muokkausoikeus mobiilileimauksessa. Lisäpainikkeista avautuu tulevien poissaolojen lisäysikkuna. Valitse syykoodia alku- ja loppupäivämäärä. Jos muokkausoikeutta ei ole, voi esihenkilölle lähettää poissaoloanomuksen. Anomukseen valitaan syykoodi, käsittelijä jolle anomus tehdään sekä päivämäärät ja viesti. Poissaoloanomuksesta lähtee sähköpostiviesti esihenkilölle ja esihenkilö voi käsitellä anomuksen hallintaohjelmassa. Ilmoita poissaolosta toiminnolla voi ilmoittaa esimiehelle sähköpostiin mahdollisen äkillisen poissaolon syyn, paluajan, viestin läsnäolotauluun sekä tarkempaa informaatiota poissaolosta. Työvuorolista näyttää jaksoon sidotut tai suunnitellut työajat sekä mahdolliset syykoodipoissaolot viikkonäkymässä. Lisää Elli työajan seurannasta nettisivuilta ellityöajanseuranta.fi.